Koska me ollaan perillä? Ei me nyt ihan vielä olla, mutta kohta. Eihän tuossa lukenut, että Hartola. Luki. Hemmetti. Isäntä sen idean sai. Jostain golf-lehdestä varmaan löysi. Ei se pelata osaa, mutta halu on kova. Se mökki oli paljon hienompi kuin kuvittelimme. Pakkasin telttapatjat ja makuupussit mukaan ihan turhaan. Ja heti kun auto olisi pitänyt tyhjätä, niin pojat katosivat. Se taimen taisi olla isännän taidoille vähän liikaa. Oh. Onneksi paikallisen ravintolan henkilökunta ei helposti häkeltynyt. Meillä oli kyllä omat mailat mukana, mutta ei viitsitty hakea niitä, kun ravintolasta kentälle oli vain 200 metriä. Kentällä oli 18 reikää. Me pelattiin 5, kun isäntä kyllästyi lyömään ohi. Vietin kyllä pitää päästä tänne toistekin, jos siitä tulisi vaikka seuraava Mikko Ilonen. Koski oli kaunis. Juuri sopivan hurja meille. Isäntä yritti näyttää oppalle Eskimo-käännöstä. Yleensä se tehdään kyllä kajakilla eikä kanootilla. Illalla Veeti jäi nukkumaan lapsenhoitajan vahtiin ja me livahdimme tanssilavalle. Päätettiin yhdessä, että tänne tullaan toistekin. Ja se päätös piti. Täällä saa olla viikonlopun ajan kuningas. Hartola, kuningaskunta jo vuodesta 1784.